Muuten se kato heijastaa sieltäkin suunnassa. Onko se nyt? Mistä se nyt sitten saa? Tämä täältä tämä. Joo. No niin, nyt ollaan täällä yläkerrassa, spiritismihuoneessa. Tällä hetkellä kuvaan ihan suoraan sitä pöytää, spiritismin pöytää. Tästä suoraan eteenpäin on näkymä, ymmärrettävästi valo saadaan aikaan tuon vanajavedelle. Ja Aline on juurikin tässä, tämä vanha rouva istunut tämän pöydän ääressä ja hakenut sitä yhteyttä spiritismin ja vastaavien toimien avulla sitten siihen edesmenneeseen Raul-poikaansa. Ja miksi toi pallo on tuossa pöydällä? No, me ollaan tietysti vähän pimeitä, niin kuin kaikki tietää, mutta ei se ole pelkästään sen takia, vaan sen takia, että me pyritään nyt siihen, että jos spiritismin pöydän päällä oleva pallo saataisiin jollain tavalla liikkuun Alinen tai Raulin toimesta, se on tässä, mitä me haetaan tällä hetkellä. Testataan, onko täällä niin vahvaa energiaa jollain, joka pystyisi semmoisen aiheuttaa. Aline, oletko vielä täällä? Pystytkö liikuttamaan pöydällä olevaa palloa? Spiritismi pöydällä on muovinen pallo. Saatko sen liikkumaan? Oletko nyt tässä huoneessa? Entä onko Raul täällä? Oletko löytänyt äitisi? Joo, jatketaan Ghostboxilla. Markus laittaa boksin päälle, jatketaan sille. Katsotaan, mitä saadaan sen kautta aikaan. Näetkö laittaa? Ei ihan, melkein näe. Mä näen täältä, mutta nyt niin se. No niin. Aline, tässä on Mika ja Markus ja Janne. Oletko sä täällä? Onko Aline täällä? Oletko täällä, Aline? Onko täällä mies? Jossain. No, jossain. Onko se tässä jossain lähellä? Voitko sanoa Janne? Voitko toistaa nimen Janne? Kolme. Yes.
Poistan kysymyksen, onko meitä kolme? Onko Raul täällä? Tuolla ikkunaa vasten on kaksi mittaria, jossa on vihreät valot. Voitteko koskea jompaan kumpaan tai vaikka kumpaankin niistä? Voitteko koskea ikkunalla oleviin mittareihin? Haluatteko keskustella meidän kanssa? Me ei haluta mitään pahaa, halutaan vain jutella. Sopiiko se? Mistä te saatte energian puhumiseen? Mitä se energia on? Imettekö te meistä energiaa? Minä luulen, että teette niin. Olenko oikeassa? Kuuliko sä, Markus? Kuulin. Sulla on aika selkeä. Mitäs? Sanoko se Aline? Naisen ääni, se oli semmoinen. Se oli Alinen ääni, siis semmoinen mikä aikaisemmin. Se on, mikä aikaisemmin Alinen ääneksi on todettu, niin sama ääni. Oot sä Alinen nyt lähellä meitä? Oletko? Voitko sanoa jotain uudestaan? Sano jotain meille. Mistä? Voitko toistaa? Mikäs toi on? Oletko sinä, Aline, vihainen? Voisitko nyt sanoa vaikka jotain? Voisitko tulla esiin jollain lailla? Onko sinun hyvä olla? Kyllä. Voitko tulla tähän huoneeseen, Alin? Käymään. Tulisitko? Oletko tässä huoneessa? Sitten. Voisiko Raul tulla tänne? Nyt.
soisiko? Häiritäänkö me? Häiritseekö meidän läsnäolo? Pystytkö sä toistaa nimeä Mika? Voitko toistaa? Sano Mika! Markus, boksi pois. No niin, otettiin tuo laite pois päältä. Voisitko sä nyt tehdä joku selkeän äänimerkin antaa meille? Pystytkö antamaan nyt heti? Ei kirveelläkään. Se on aina yhtä hankalaa, kun se nyt 2 vuoden aikana 3-4 kertaa onnistuu. Vai mitä, Markus? Ei ole kauhean monta. No ei ole kyllä. Kylläkään. On kyllä hankalaa. No, niin. Täällä ehkä muutaman kerran. Joo. No ei siinä mitään. Siirtään tuonne Alinen makuuhuoneeseen ja vedetään sieltä sitten seuraava livepätkä. Noin. Rapiat 5 minuuttia, niin jatketaan sieltä. Moikka!